No niin, se olisi sitten. Eli 12. päivä ja perjantai. Oikein hyvää alkavaa viikonloppua taas. Taas sitten kaikille ja vähän tässä ramasee pikkusen tuossa tappelin tietokoneen kanssa, kun se kaatuilija, ei toimia. Ajattelin, että nytkö se sitten meni se tietokonekin sitten. Ja, sitten kävikin sillain, että kun tietokone siinä temppuili ja takkuili, niin sitten multa sanoi sopimuksen ja sitten mulle tuli edittiohjelman tunnit täyteen. Latasin senkin uudestaan koneelle. Niin sitten se hajosi koko saakutin edittiohjelma sillain, että sillä ei editoida sitten. Että jos halutaan efektiä videoon, niin sitä ei sitten laiteta efektiä. Sitten se antaa jotain varoitustekstiä heti koko ajan ränkkää, että varoitustekstiä. Ja sitten se kaatuu. Että sille ei nyt editoida sitten enää mitään, kun sekin meni Steamista sitten toi. Sekin edittiohjelma. Eli se sitten kaatui ja rupesi vittuilemaan niin pahasti, että siitäkin tuli sitten tunnit täyteen näköjään sitten. Sekin otti lopputilin sitten kai. Sekin ohjelma sitten, että silläkään ei sitten editoida enää sitten näitäkään. Tätäkään ei sitä pysty kunnolla tekemään mitään. Kyllä tähän videoon pystyy tekstiä laittaa ihan normitekstiä, mutta ei pysty valitteen sitä valikosta erikoistekstejä. Ja tällaista, kun nekin on ihan sekaisin siellä, kun seinäkellot ja ei toimi ja tällaista. Niin. Nyt täytyisi vaan saada uutta edittiä, mutta mä just katselin tämän vuoden uusinta. Joo. Maksaa heti 100 verran. 99€ Steamissa olisi 2006. Movie Edit Pro 2016. Niin heti se on sen 100 verran. Näin. Tälle saada hirveitä rahastusta, että tommosta. Mä en ota mitään muita edittejä, kun niistä muista editeistä ei pysty lataamaan videoa suoraan tupeen, kun se pitää ensiksi ladata koneelle jollain satanan MP4 muodossa. Sit vasta lähtee uppimaan sitä tupeen valmista videoa, että se on parempi, kun se voidaan edittipöydästä suoraan katsoa. Ah, se on tässä. Ei muuta kuin aletaan laittaa sitä eteenpäin. Eikä sitten muuntaa ensiksi, kun monta tuntia ainakin saatana ne MP4-muotoa jo sitten tonne koneelle. Niin. Ja sit vasta lähtee uppimaan, niin näin. Tämmönen tapaus tällä kertaa, että nyt sitten rupesi vähän tämmöstä niin, että näin. Se oli kyllä odotettavissa, että koska nämä systeemit menee ihan kuralle, että tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa. Joo, eikä tässä vielä mitään työttömyyseläkkeelle pääse, ei millään. Että se on niin iso prosessi, että jos tässä ruvettaisiin hakemaan jotain työttömyyseläkettä, niin työkyvyttömyyseläkettä, niin ei sellaista saa semmoinen, joka on työelämä kunnossa, niin ei sellainen tyyppi saa sitä. Kun ei ole mitään syytä. Ei ole sellaista syytä, että semmoinen myönnettäisi, kun ollaan elämän loisto kunnossa. Ei tässä sen kummempaa. Nyt mä saan kahvia ja tällaista, niin katsotaan, koska saan taas kunnon edittiohjelmat taas pyörimään kunnolla. Että kaatuu, jos mä menen nyt koittamaan sitä, niin kaatuileeko se taas ja on ihan sekaisin kuin seinäkello. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän oikein hyvää viikonloppua ja tällaista. Kaikille valoja päälle! Näihin kuvia tunnelmin täältä tähän.